kertoa, eli kyllä niinku melkoinen hauviksen näyttö mun mielestä Inkapilta. Uskon ja toivon, että Scanfieldta nähdään niinku kuitenkin pieni ambitiotason nosto sen kannattavuuden osalta, että se. Tervetuloa Inderes TV:n pari. Puhutaan seuraavaksi analyytikko Antti Viljakaisen kanssa Helsingin pörssin sopimusvalmistajista, eli Inkapista ja Scanfieldista, joilta saatiin tulokset viime viikolla. Ja aloitetaan Inkapista, koska sehän nyt ensimmäiseksi raportoi. Inkapilla viime vuosihan oli loppuvuotta kohti edetessä etenevissä määrin taaperusta sen vuoksi, että suurimman asiakkaan varastotasoja piti lähteä alentamaan. Jos nyt katsotaan tätä vuotta, niin sehän oletus on, että kesän mennessä tästä Via Dolorosasta oltaisiin pääsemässä pois ja sitten alettaisiin nähdä jo sitä kasvua, niin onko tämä ihan semmoinen oletus, mitä pitääkin olettaa? No oikean suuntainen, noin tarkkojen aikamääreiden antaminen tuon varastokorjauksen keston osalta on tietenkin hyvin vaikeaa, kun se riippuu sekä siitä, että paljonko tämä suuri asiakas saa myytyä tavaraa, että myöskin missä ne varastot tällä hetkellä ovat ja paljonko Incap toimittaa tässä H1:n aikana. Tämä suuri asiakas on listaamaton yhtiö, niin näkyvyys siihen, että missä tällä hetkellä mennään, niin on tietenkin erittäin huono. Mutta tietysti sitten, jos katsotaan vertailulukujen kautta, niin Incapilla on vastassa H1:llä tosi kovat vertailuluvut. Eli on niin kuin lähes mahdotonta, että vuositason käänne tulisi aikaisemmin kuin H2 puolella. Sitten H2:lla etenkin, ja etenkin kuun nelosella sitten ne vertailut alkaa olemaan tosi maltillinen. Sitten käänne voi olla aika jyrkkäkin, kun muistetaan vielä se, että tässä viime aikoina niitä Incapin toimituksethan ovat olleet alemmat kuin tämän kyseisen asiakkaan myynti, jotta ne varastot on saatu laskemaan. Ja tämän kyseisen asiakkaan myynnin ei tarvitse edes parantua, että Incap pystyy toimittamaan enemmän tavaraa, sitten kun ne varastot on saatu sille tasolle, halutaan. Ja tietenkin sitten merkittäviltä osinhan toi tilanne riippuu myöskin sitten, että miten muilla asiakkailla menee, että niiden osalta Incap oli varsin positiivinen tuossa raportissa ja kommentoi, että kasvua odotetaan kaikilta muilta tehtaalta, paitsi tältä Intian tehtaalta tänä vuonna, mutta tuo lukujen mittakaava vielä varsinkin tässä H1-H2-spektrissä on niin painottunut siihen suurimpaan asiakkuuteen, että ei noin muut asiakkaat tuossa H1:n puolella pysty kuitenkaan tätä kokonaisuutta kasvuun vetämään. Jos ajatellaan sitä tulospäivän kurssireaktiota, niin sehän oli hyvin positiivinen Incapin osakekurssissa, ja sitten katsotaan sitä raporttiotsikkoa, minkä printtasit, se oli jotain, että poisti riskejä tai joku muu vastaava termi, mitä käytit siinä, että raportti poisti riskejä, niin mitä riskejä tässä nyt sitten poistui, ja miten toisaalta tuli näkyvyyttä siihen tulevaan, kun toisaalta Incapin ohjeistushan oli lopulta kuitenkin heikompi, mitä odotettiin. Joo, hyvä kysymys. Katsoin sitä kurssireaktiota siinä ennen kuin markkina oli avautunut, että ajatus oli, että tästä pitäisi tulla positiivinen kurssireaktio, mutta koska sitä riskiä mun mielestä hävisi siinä, mutta ensireaktio oli negatiivinen, että osake oli niinku karkeasti 5% laskussa. Mitäs ihmettä? Markkinat miettii. Mutta sitten se tietysti kääntyi sen suuntaiseksi, mitä mä itsekin siinä arvioin. Toi Q4:n kannattavuus poisti mun mielestä riskiä osakkeen ympäriltä. Incapin liikevaihtohan tuli tosi reilusti alas ja oli varsin alhainen, vaikka osuukin sinne niin kuin ohjeistushaarukan yläosaan, niin absoluuttisesti kuitenkin tosi alhainen. Karkeasti 40 miljoonaa euroa liikevaihto siellä on kuitenkin tehtaita 4-5 kappaletta ainakin, että se tehdaskohtainen liikevaihto on niin kuin tosi alhainen. Niin näin niin kuin surkealla liikevaihdollakin Incap pystyi niin kuin puristamaan kaksinumeroisen oikaistun liikevoittomarginaalin.
mistä niin kuin valtaosa toimialan yhtiöistä olisi varmasti kateellinen, eikä kykene siihen edes huippusyklissäkään. Niin toi oli kyllä niin kuin melkoinen hauviksen näyttö mun mielestä Incapilta. Ja kun vielä muistetaan, että meidän papereissa Incapin niin kuin kannattavin ja tehokkain assetti on ollut just siellä Intiassa, Incap kertoi tuossa kuudelosen liikevaihdosta 23%, eli karkeasti 10 miljoonaa euroa tuli Intian tehtaalta. Eli toi niin kuin kovin syövä hammas on mennyt niin kuin aivan vajaa käytöllä eteenpäin, ja silti saadaan aikaiseksi konsernina tällaiset numerot, se mun mielestä poisti oleellisesti riskiä osakkeen ympäriltä, että millainen se kannattavuus tulee olemaan esimerkiksi tänä vuonna, kun liikevaihto ohjeistuksen mukaan edelleenkin laskee. Toinen, mikä poisti mun mielestä riskiä, on se, että tuo kassavirta oli suunnilleen sitä mitä pitikin. Incapillähän käyttöpääoma paisu rajusti tuossa vuosina 2021-2022, kun liikevaihdon kasvu oli tosi voimakasta. Ja nyt kääntäen, kun liikevaihto kääntyy laskuun, niin käyttöpääoman pitäisi supistua. No, Q3:lla vielä tästä näkyy aika vähän merkkejä, kun katsoo esimerkiksi kassan kehitystä, mutta Q4:llä se kassavirta on tullut suurin piirtein niin kuin pitikin. Eli ei tarvitse pelätä, että edes sitä niin kuin negatiivista skenaariota, että nyt niin kuin saamisten kautta varaston arvon kanssa olisi jotain hässäkkää. Toi mun mielestä poisti kanssa riskiä. Rahavirta on tuossa oikeassa suunta kyllä. No, haluatko vielä jatkaa vai lähdetkö minä viemään uudestaan? Kerro vaan. Niin tosiaan Incapin kohdallahan on paljon puhuttu menneinä vuosina siitä, että yhtiö on kulutehokas, kulukulttuuri on tarkka läpi organisaation, mutta se on ollut ehkä jopa vähän vaikea todentaa, kun luvut ovat menneet vaan ylöspäin, että mitenkä sitten kun menee alaspäin, niin se toteutuu, niin sehän tässä on ollut positiivista, että on nähty, että pystytään edelleen kaksinumeroiseen kannattavuusmarginaaliin huomattavasti heikommassa tilanteessa, mitä aikaisemmin. No sinäpä sen sanoit, että ehdottomasti toi Q3 oli jo niin kuin ennusteita parempi tuloksellisesti, ja vaikka yhtiön joutui ennen sitä Q3 antamaan se toisen negatiivisen tulosvaroituksen, kyllä tuohon niin kuin H2 kannattavuuteen pitää olla tosi tyytyväinen, ja se kyllä lisäsi luottoa siihen niin kuin yhtiön vahvuuksien purevuuteen, ei pelkästään sillä Intiassa vaan myös niillä niin kuin Euroopan ja USA tehtailla, jotka nyt tietysti kantaa yhä suurempaa osaa tuosta niin kuin tulosvastuusta, kun se Intia toistaiseksi on tuon suurimpaan asiakkaaseen liittyvän tilanteen takia, vielä jonkun aikaa vajaa käytöllä. Ja myöskin se, että vaikka niin kuin Incap ohjeisti, että tulos laskee, niin olihan se jonkunnäköinen helpotus, että kommentoitiin, että kvartaalitasolla niin kuin pohjat oli tässä, ja arvioitiin, että kvartaalitasolla tulos myöskin paranisi läpi vuoden, niin monesti osakemarkkinoille riittää oikea suunta. Kyllä. Varsinkin, kun huomioidaan se, että osakkeen arvostus ei mitenkään niin kuin päätä huimaavan kovaa tuossa ennen tulospäivää ollut esimerkiksi tase- ja volyymipohjaisilla mittareilla, niin tämän tyyppisessä tilanteessa usein riittää se, että saadaan riskiä pienemmälle, että se vie osaketta sitten ylöspäin. Ja kun myös saatiin riskiä pienemmälle, niin kyllähän ja yhtiö pystyi antamaan tuollaisen niin kuin osoituksen siitä, että miten kannattavuutta tehdään huonollakin liikevaihdolla, niin tukeehan se hyväksyttäviä kertoimia sekä niin kuin absoluuttisesti että suhteessa verrokeihin. Incap arvostus esimerkiksi oli siinä karkeasti verrokkiryhmän tasolla, vaikka niin kuin näillä näytöillä ja tuolla niin kuin pienentyneillä asiakasriskillä, niin kyllä niin kuin preemiohinnoittelu alkaa sitten mun mielestä olla aiempaa perustelupi. Niin tosiaan vielä vähän suurimpaan asiakkaaseen liittyen, sen osuus liikevaihdosta oli viimeisellä neljänneksellä 23%, jos muistan luvun oikein, siinä 20%
hujakoilla. Incapissahan nyt on tästä puhuttu paljon, että suurin asiakas sitä ja tätä ja asiakaskeskittymä riski sitä ja tätä, mutta jos lähdetään vielä katsomaan niitä pidemmän aikavälin kasvuajureita, niin näetkö, että se Incapin portfolio menisi siihen suuntaan enemmän, että tällaista tilannetta ei enää pääse syntymään, että siellä yksi asiakas ottaa selvästi yli 50% liikevaihdosta tai tuo selvästi yli 50% liikevaihdosta. Incapilla tietysti tulee varmaan muutamia yritysostoja tässä tulevina vuosina, mikäli yhtiön johdon puheet osoittautuivat todeksi, ja toisaalta siellä on myös niitä uusia asiakkaita kasvamassa, mikä tietysti on aika asteittainen prosessi hiljakseen. Joo, tuo 23% tietysti antaa jossain määrin väärän kuvan, että puhutaan siitä niin kuin lähtökohtaisesti huonoimmasta kvartaalista, että viime vuonna vuositasolla sillä tietysti oli oleellisesti korkeampi ja myöskin niin kuin meidän papereissa tänä vuonna vuositasolla on oleellisesti korkeampi, mutta kuitenkin huomattavasti alempi kuin se, missä oltiin vuonna 2022 siellä niin kuin 60% tienoilla, että merkittävästi sitä pienempi. Paljon tietysti riippuu siitä, että miten tämä suurimman asiakkaan business menee, että en mä usko, että Incap kieltäytyy heille myymästä, jos se nyt sattuisi niin kuin pomppaamaan sieltä pomppapallon tavoin, mitä itse kyllä pidän niin kuin jossain määrin epätodennäköisenä. Mentäisi sinne niin kuin volyymitasoihin, jotka tämän varasto-ongelman lopulta sitten aiheuttikin siinä, lähtökohtaisesti arvioisin, että se tulee niin kuin olemaan oleellisesti alempi seuraavan 3 vuoden aikana kuin mitä se on ollut edellisen 3 vuoden aikana. Tietenkin suotavaa olisi, että se ei myöskään niin kuin ihan olemattomiin supistu, koska se tulisi todennäköisesti sitä kautta, että tällä niin kuin suurimmalla asiakkaalla menee sitä aika huonosti. Toivetila varmasti on se, että sekä niin kuin muiden asiakkaiden kasvun kautta että yritysjärjestelyiden kautta ja tämän suurimman asiakkaan liikevaihdon asteittaisen toipumisen kautta se pysyy alempana kuin historiallisesti, mutta on kuitenkin niin kuin hyvä pala kakkua. Se on hyvin tiivistetty. Vaihdetaan sitten Scanfiliin. Mitäs huomioita Scanfili tulosraportista? No, Scanfilillä 6. kasvu hidastui suurin piirtein odotetusti noin 5%, jos käytetään niistä spot-ostoista oikaistua kasvua, joka antaa oikean kuvan siitä konsernin kehityksestä. Liikevaihdossa oikeastaan mitään niin kuin oleellisia yllätyksiä. Siellä 2 segmenttiä, eli Energy, Cleantech ja Connectivity kasvaa hyvin, mutta 3 muuta sitten tuli jo alaspäin. Kannattavuus jäi tuohon niin kuin absoluuttisesti varsin hyvään liikevaihtotasoon ja Scanfilin niin sanotusti peruskuntoon nähden pehmeäksi, mutta siellä oli jonkun verran niin kuin, sinällään operatiivisia, mutta ei toistuvia eriä esimerkiksi tuohon pieneen tehokkuusohjelmaan liittyen ja näin poispäin. Eli tulos alitti odotukset noin 10%, mutta eipä se nyt sen suurempaan raamaan oikeastaan ollut. Kassavirallisesti myöskin Scanfilillä kunnollinen meni tosi vahvasti. Mekanismi pitkälti sama kuin Incapilla, mutta ei nyt ihan samassa skaalassa kuitenkaan. Ollut käyttöpääomaa sitoutunut, eikä sitä myöskään vapautunut, mutta kuitenkin niin kuin selkeästi tosi vahva kassavirta myös Scanfilillä. Osinko nousi suurin piirtein janan mukaisesti taas 2 sentillä 23 senttiin, ja tämä oli... Taisi olla 12. Kuitenkin jotain sinne 10 ja 15 välillä, että niin eurooppalaisen osinko aristokraatin hattu pysyy päässä. Ja ohjeistus oli suurin piirtein sellainen, kun odotettiin, että meidän ennusteet odotti lievästi laskevaa liikevaihtoa ja oikaistua liikevoittoa tälle puolelle. Molemmat luvut oli siellä yhtiön ohjeistusharukoiden sisällä. Ehkä tämän niin kuin ohjeistuksen kanssa voi niin kuin pienenä helpotuksen huokauksena ottaa, että kuitenkin talousnäkymä on aika haastava.
etenkin tällä niin kuin päämarkkina-alue Euroopassa ja korkea korkotaso haastaa investointivetosta kysyntää, niin Scansville kuitenkin uskoo pystyvänsä suunnilleen vakaaseen tai korkeintaan niin kuin lievästi laskevaan tulokseen tänä vuonna. Ja ennusteisiin ei tullut käytännössä muutospaineita tämän ohjeistuksen myötä. Ja kun osakkeen arvostus on halpa, niin kyllä nyt niin kuin jonkunnäköisenä niin kuin lievänä torjuntavoittona tämän niin kuin raportin kokonaiskuvan voi ottaa, vaikka tietenkään niin kuin tästä vuodesta ei mitenkään helppo yhtiölle ole tulossa. Sitten vielä toiseksi tärkeän teemaan Scansfieldin kohdalla. Ensi viikolla yhtiö järjestää pääomamarkkinapäivä. Yhtiöhän on kasvanut tässä nyt pidemmän aikaa jatkuvasti ja kannattavasti. Mitä näet, että sieltä voisi tulla päivitettyjä avauksia, esimerkiksi taloudelliset tavoitteet, todennäköisesti tulee päivittyä vai mitä? No sinällään en usko, että Scansfield laittaa tätä niin kuin strategiaa ihan täysin remonttiin, että se on, niin kuin totesti, se on toiminut varsin mukavasti, miten yhtiö on pystynyt niin kuin tehtaiden roolittamisten kautta kasvamaan sekä niin kuin volyymibisneksessä että noissa niin kuin pienemmissä varhaisemman elinkaaren vaiheen asiakkuuksissa kannattavuus on ollut ihan niin kuin hyvällä tasolla siinä 6-7% haarukassa tuolla marginaalilla liiketoiminnan volyymilla ja Scansfieldille tyypillisellä pääoman sitoutumisella, niin ollaan kuitenkin sillä niin kuin 15-20% sijoittun pääoman tuotossa, eli erittäin hyvällä tasolla. Mutta tietysti kun katsoo tätä toimialaa, että mihin monet verrokit ovat tässä viime vuosina pystyneet ja mitä monet verrokit tavoittelevat, niin sinällään uskon ja toivon, että Scansfieldiltä nähdään niin kuin kuitenkin pieni ambitiotason nostosin kannattavuuden osalta, että 7% ei ole mitenkään niin kuin huono tavoite, kun se johtaa kuitenkin ihan hyvään pääoman tuottoon, mutta tosiaan monet verrokit on mennyt jo siitä tasosta yli ja tavoittelee korkeampiakin tasoja, niin vähän odotan, että Scansfield nostaisi tavoitteensa esimerkiksi 8% kannattavuuden osalta. Silloin kun itse aloittelin tätä toimialaa seuraamaan, niin Scansfield oli kuitenkin se toimialan kannattavuusjohtaja. Ja nyt niin kuin osa verrokeista on kuitenkin mennyt ohikin, että pitää pikkusen parantaa. Toki niin kuin Scansfieldin osalta on sanottava se, että tuo on tuo asiakasrakenne tasaisempi ja vakaampi kuin monella muulla, että ehkä se sitten niin kuin osakkeen riskitasokin on alhaisempi kuin monella muulla yhtiöllä, mutta kilpailu on kovaa ja pitää kuitenkin niin kuin juosta jatkuvasti lujempaa, että pysyy toimialalla siellä niin kuin tähtien kategoriassa. Nimenomaan. Näin. Kiitos Antti näistä kommenteista. Inkopista ja Scansfieldista löytyy lisää Indesin sivuilta. Pellette ole vielä rekisteröityneet palveluun käyttäjäksi, niin muistakaa tehdä se, niin saatte ilmoitukset ja uusimmat analyysit myös sitä myötä. Ei muuta kuin hauskaa kevään jatkoa. Tuloskausina tässä tuppa olemaan pikkuhiljaa ohi. Se on moro.